Hyvää tiistaipäivää kaikille ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Eilen täällä oli lunta vielä, mutta nyt täältä on niinku melkein voisi sanoa, että kaikki lumet sulannut. On niinku niin omituisen näköistä toi. Ei oo mitään omituisen näköistä kuin omituista tää talvi. Mut mä noin sellaisen lehtileikkeen tossa eilen, että oliko se nyt 1900-luvun vai milloinhan se olisi ollut, niin oli edellisellä kerralla tämmönen lumeton talvi ja tällainen niin kuin, tällainen sää. Kun paljon höpötetään siitä ilmastonmuutoksesta, toki se on tärkeä, emme sitä sano, mutta se, että jo silloin niin kauan sitten on ollut samanlaista ilmaa, että tämä nyt ei välttis ole niin kuin sitä ilmastonmuutoksen juttu, en mä tiedä. Tää nyt saa kohua varmaan aikaiseksi, mutta ei voi mitään. Jaa, mä oottelen täällä koulun pihalla. Tytär on tuolla tekemässä yhtä tenttiä. Lupasin ottaa tässä ja viiä hänet sitten töihin. Niin alkaa työharjoittelu tänään. Vitsi, tää on kyllä jännää aikaa, kun niinku muistaa, kun itse oli ammattikoulussa. Niin se oli kyllä sellaista, niinku, ei tonnikäinen, niinku, tai minä en tonnikäisenä, siis 16, 17, 18, en tiennyt kyllä vielä yhtään, mitä minä haluan mun elämältä. Ja niin, ammattikoulussa olin keittäjälinjalla, ja sitten sen jälkeen opiskelin vielä jotain, mutta sitten mä olin pitkän aikaa työelämässä ja sitten nyt ihan oikeastaan aikuisiällä, niin mä oon opiskellut noin mun muut ammatit. Että en tosiaan tiennyt silloin nuorena vielä. Läksin vaan johonkin kouluun, että saa yhden ammatin. Se on vähän, no joo, on kyllä sellaisiakin kavereita, ketkä ties jo heti, että ne haluaa hoitoalalle ja ne hakeutu lähihoitajaksi, ne on edelleenkin nyt jo sit erikoissairaanhoitajia vaikka mitä, että kyllä toiset voi tietää sen, mutta mä en tiedä. Onko teillä minkälaista säätä siellä? Täällä on tällaista. En mä voikaan näyttää, kun näkyy noi parkkipaikalla olevien autojen rekkarit. Joo, rekkareista tuli mieleen, tai no ei rekkareista, vaan tästä parkkipaikasta tuli mieleen, että meillä on täällä samassa paikassa kuoroharjoitukset ja ne alkaa jo ensi viikon maanantaina. Vähän mä ootan. Meillä on tulossa joku konsertti ja siihen tietysti aletaan harjoittelemaan. Mut hei, tiedätkö mitä? Meillä on huomenna kuoron pikkujoulut. Pikkujoulut tammikuussa. Ei ole ensimmäinen kerta, kun meillä on tammikuussa pikkujoulut. Ei oikein ehtinyt siis sitten marraskuussa ja joulukuussa pitää. Kaikilla oli jotain, mutta ei jotain mitään. Käydään syömässä myös kouvolalaiset ravintolassa ja sen jälkeen sitten ainakin minä lähden karaokea laulamaan. Autolla olen menossa, että en meinaa niinku juhlia pikkujouluja. Se on muuten jännä. Kun puhutaan, että meillä on pikkujoulut, niin aina tulee semmoinen, niin kuin, se on sellainen aika yleen juttu, että niin kuin sit ollaan kaikki ihan räkäposkel, kännis heilutaan ja hillutaan. Ja se on ehkä se perinteinen pikkujoulu. Meillä on pikkujoulut semmoiset nyt ainakin ollut, että suht rauhallisesti. Mä nyt luulen, että ilman alkomahoolia tää menee, kun huomenna on sitten taas porukoilla töitä ja ihan kiva. Ajatus katkos. Mä käyn tänään sellaisessa kahvilassa kuin Papulaari. Mä käyn siellä, kun sain sinne lahjakortin, niin käyn siellä sitten jäälattea maistamassa. Ja ostetaan sitten varmaan jotain. Kun en tiedä, vähän sekavaa. Kouvola kahvi
on olemassa ja mä en tiedä, onko mä ikinä maistanut, niin mun tekisi mieli ostaa sellainen pussukko sieltä. Sitten tänään oli vielä tarkoitus mennä ystävän Helin kosmetologi ekohoitola jutskaan käymään katsomasta, mitä siellä on. Sinnekin tota. Sain lahjaksi lahjakortin, niin käyn katsomassa sieltä, ostamassa varmaan ihonhoitotyötteitä, sellainen kuin Pytsch. Meniköhän se oikein? Niin tosiaan Helillä on semmoinen koulas kuin Ekoeloa, niin mä suosittelen, käykää katsomassa niitä sivuja ja tulkaa vaikka kauempaakin hoitoihin. Siellä on ekologista puhasta kosmetiikkaa, millä se Heli tekee niitä hoitoja. Ihan huipputyyppi. Hyvä laulamaan ja hyvä hoitamaan ihmisiä ja ihoja. Ja on muuten, hän on vissiin vielä life coachikin kaiken kukkuraksi. Pien mainos Helille. Ei se mitään, ehkä mä sain sanoa. Täytyy kysyä ennen kuin mä editoin tän, että saako mainostaa. Sellainen rupattelu. 3 minuuttia mennyt näköjään. Joo, tää on tätä. Mitähän mun piti teille näyttää? En mä muista. Joo, niin mä sain muuten tota videoihin sitten luvan taustamusiikkiin, niin tota mun ystävän se on sellainen nimeltänsä kuin Pasi Toska, mut se ei oikee sen nimi. Kääntäkää toisinpäin, jos haluatte. Mut Pasi Toska lupasi, että niitten bändi Moves, niin niitten bändin laului soittamiin, niin saa soida sit taustalla, jos mä teen jotain semmoista vlogia, missä ei puhuta mitään, mut kuvataan, niin saatte joskus sitten maistiaisia siitä.